Kiitos ja huomenta omastakin puolesta kaikille siellä linjojen päässä. Meillä on täällä tyhjä sali, mutta hienoa, että te olette siellä mukana ja kiinnostuneita tästä tärkeästä aiheesta. Mä toimin tutkinnanjohtajana Helsingin poliisilaitoksella väkivaltarikosyksikössä ja tarkoitus olisi nyt tässä noin puolen tunnin ajan vähän reilu niin käsitellä sitä, että milloin teillä on velvollisuus ilmoittaa rikosepäilystä poliisille. Tämä ilmoitusvelvollisuus perustuu lastensuojelulakiin ja se taas säätelee teidän työtehtäviä. Eli jos vapaa-ajalla ne saatte tietää lapseen kohdistuneesta rikoksesta tai sellainen epäily herää, niin koska sitä ei säätele salassapitovelvollisuus, niin siitä toki ilmoittaminen on tämän sääntelyn ulkopuolella. Tämä lainsäädäntö ei ole enää kovin tuoretta, useita vuosia vanhaa, mutta täytyy sanoa, että lainsäätäjä ei ole ihan helpoksi tätä tehtävää tehnyt teille ilmoitusvelvollisille, niin puretaan se pykälä vielä tässä yhdessä. Tämä on tuttua kauraa kaikille, eli tässä on listattu ne tahot, kenellä on velvollisuus tehdä lastensuojeluilmoitus. Sinne muutama vuosi sitten tuli lisäyksiä, muistaakseni ulosottoviranomainen esimerkiksi lisättiin. Mutta tässä nyt ei ole suuria muutoksia viime vuosina tapahtunut. Näillä tahoilla on siis velvollisuus tehdä ilmoitus lastensuojeluviranomaiselle, eli kunnan sosiaalihuollosta vastaavalle toimielimelle, kun herää huoli lapsesta. Eli huoli siitä lapsen hoidosta, huolenpidosta, lapsen kehitystä vaarantavista olosuhteista tai sitten lapsen omasta käyttäytymisestä. Ja tämä, nyt kun seuraavaksi siirryn siihen poliisille ilmoittamiseen, niin tämä pysyy siellä pohjalla koko ajan. Eli ilmoittaminen poliisille ei poista tietenkään velvollisuutta ilmoittaa sitten lastensuojeluviranomaiselle. No niin, eli tässä on nyt sitten se kohta, joka säätelee sitä poliisille ilmoittamista. Tähän viattomalta näyttävän lyhyen tekstinpätkään on ladattu aika paljon merkityssisältöjä, niin puretaan sitä nyt sieltä alusta lähtien. Eli itse asiassa jo ennen tätä punaista laatikkoa siellä löytyy tuo salassapitosäännösten estämättä. Eli tästä tulee oikeutus teille rikkoa se muuten teidän työtä säätelevä salassapitovelvollisuus silloin, kun nämä ehdot täyttyy. Eli ilmoittaa täytyy silloin, kun teille on tehtävässä tullut tietoon seikkoja. Ja tämä nyt sitten koskee teidän työtehtävää. Ja näiden seikkojen perusteella teille on tullut syytä epäillä näitä myöhemmin mainittuja rikoksia. Tämä syytä epäillä on välillä vähän mystinen, mitä se tarkoittaa. Lainsäätäjä on määritellyt sen niin, että syytä epäillä on silloin, kun asioita huolellisesti harkitseva ihminen havaintojensa perusteella päätyy sellaiseen lopputulokseen. Oikeastaan tämän yksiselitteisemmin sitä ei voi määritellä, mutta jos nyt itselleen sen pystyy sen epäilyn perustelemaan jollakin seikalla, eikä pelkästään sillä, että minusta tuntuu, niin sitten ilman muuta ilmoitus poliisille. No sitten merkityksellistä on se, että sen teon kohteena on lapsi ja tarkoittaa lapsella nyt tässä termi sitä, että henkilö on alle 18-vuotias. Jos saatte tietoonne rikoksen tai epäilyrikoksen, joka on tapahtunut lapselle silloin, kun hän on ollut alle 18 vuotta vanha, eli lapsi, mutta hän on nyt jo 18 vuotta täyttänyt, niin lastensuojelulakia ei silloin häneen sovelleta, vaikka kyseessä on silloinkin lapseen kohdistunut rikos. Ja vielä, että lapseen on kohdistettu. Tekijänä voi tietysti olla lapsi, jolloin tämä lapsen oma käyttäytyminen on aiheuttanut teille huolta ja silloin pitää tehdä lastensuojeluilmoitus. Mutta jos lapsi on kohdistanut muuhun kuin lapseen tässä mainitun rikoksen, niin se ei muodosta teille velvollisuutta ilmoittaa poliisille siitä asiasta. Seksuaalirikokset on ollut tässä ilmoitusvelvollisuuspykälässä jo
vuodesta 2012 muistaakseni. Listaan ne tuossa myöhemmin, mitä kaikkia niitä on. Siinä ei ole hirveästi ehkä epäselvyyttä. Sen sijaan vaikeampi on tämä toinen kohta, jossa teidän nyt sitten pitäisi tietää, että millaisia on rikoslain 21-luvun henkeen ja terveyteen kohdistuvina tekoina rangaistavaksi säädetyt ja vielä tietää niiden enimmäisrangaistukset. Puhuin siitä, että tämä ei ihan helppo tehtävä ole lainsäätäjältä, niin se haaste tulee ehkä juuri tästä kakkoskohdasta. Rikoslain 21-luvussa on pahoinpitelyrikokset, siellä on myös henkirikokset ja monet muut, käydään niitä tuossa myöhemmin läpi. Tämä ilmoitusvelvollisuus on välillä saanut sellaiset raamit, että on ilmoitusvelvollisuus pahoinpitelystä. Ja toki on, mutta se ilmoitusvelvollisuus kattaa myös muita rikoksia ja sitä ei tietenkään pidä unohtaa. Pahoinpitely osalta se ilmoitusvelvollisuus kilpistyy nyt sitten siihen, että onko kyse tai onko syytä epäillä pahoinpitelyä vai lievää pahoinpitelyä. Pahoinpitelyrikoksessa enimmäisrangaistus on 2 vuotta, jolloin se on sen ilmoitusvelvollisuuden piirissä. Sen sijaan tästä lievästä pahoinpitelystä on sanktiona rangaistus sakkoa, joten se ei kuulu ilmoitusvelvollisuuden piiriin. Ja käydään nyt näiden kahden rajanvetoa vähän läpi ensin. Pahoinpitelyrikokseen voi siis syyllistyä monella eri tavalla. Tyyppitapaus on tietysti ihan suora henkilöön kohdistuva väkivalta, lyöminen, potkiminen, maahan kaataminen, kuristaminenkin. Eli ruumiillinen väkivalta. Mutta myös muu kuin ruumiillinen väkivalta voi täyttää pahoinpitelyn tunnusmerkistön, mutta silloin sen täytyy vahingoittaa sen toisen henkilön terveyttä, aiheuttaa kipua, saattaa tiedottamaan tai vastaavaan tilaan. Eli kyse voi olla esimerkiksi lääkeaineen tai alkoholin antamisesta tai juottamisesta pienelle lapselle, jotta saa lapsen itkun loppumaan. Joissakin tapauksissa myös psyykkinen väkivalta voi tulla kyseeseen. Silloin täytyy vain pystyä osoittamaan se syy-yhteys sen väkivallan ja sen terveyden vahingoittumisen välillä. Kivun aiheuttaminen, tiedottomaan tilaan, muuhun vastaavaan saattaminen ilman ruumiillista väkivaltaa on voinut juuri tapahtua esimerkiksi näiden lääkeaineiden avulla. Ja 2 vuoden enimmäisrangaistus aiheuttaa sen, että pahoinpitely on ilmoitusvelvollisuuden piirissä. Suuri kipukohta on sitten se, että pitäisi sen ilmoitusvelvollisen, eli teidän, mieltää se ero lievän ja perusmuotoisen pahoinpitelyn välillä, ja se rajaveto ei ihan yksiselitteistä ole. Lievä pahoinpitely on kyseessä silloin, kun pohjalla on pahoinpitely, mutta se on kokonaisuuden arvostelle vähäinen, kun otetaan huomioon se käytetty väkivalta, ruumiillisen koskemattomuuden loukkauksen määrä ja terveyden vahingoittamisen vähäisyys. No millaisia nyt sitten on kokonaisuuden arvostellen vähäiset pahoinpitelyt? Mitkä seikat voi tehdä nyt sitten lapseen kohdistuneesta väkivallasta vähäisen? Käsitellään sitä tuossa seuraavassa diassa. Enimmäisrangaistus lievästä pahoinpitelystä on sakko, eli tämä rikos ei ole ilmoitusvelvollisuuden piirissä, vaan päinvastoin se putoo sinne teidän normaalin salassapitovelvollisuuden piiriin. Eli jos ei omaa ammattia säätelevässä lainsäädännössä ole jotain erityispykälää, joka voisi tällaisistakin teoista antaa oikeuden ilmoittaa, niin sitten sitä oikeutta tehdä ilmoitus poliisille ei edes ole. Tällainen erityispykälä löytyy esimerkiksi sosiaalihuollon asiakkuuslaista ja potilaslaista. Puhutaan tämmöisestä perhesurmapykälästä, eli jos on epäily siitä, että väkivalta tulee jatkumaan ja voi aiheuttaa vakaviakin seuraamuksia, niin silloin riippumatta siitä, mikä se lähtörikos on, minkä epäillään tapahtuneen, niin ilmoitusoikeus on silloin, se ei ole velvollisuus.
Sitten kun arvioidaan tätä pahoinpitelyn vähäisyyttä tai lievyyttä, niin täytyy ottaa huomioon useita seikkoja. Lapsen ikä on tietysti yksi, mikä ilmiselvästi vaikuttaa siihen arviointiin. Esimerkiksi ihan sylivauvaan kohdistunut vähäinenkin väkivalta, luunappi, kädelle läppäsy, on tietysti tekona huomattavasti tuomittavampi ja siten vähemmän vähäinen kuin esimerkiksi teini-ikäiseen kohdistunut vastaava teko. Siinä arvioidaan sitä, että minkälaiset mahdollisuudet sillä teon kohteella, sen väkivallan kohteella on puolustaa itseään tai välttää se väkivaltatilanne. Sylivauvan mahdollisuudet tällaiseen on tietysti ymmärrettävästi ihan mitättömät. Teon olosuhteet tulee myös arvioitavaksi. Mä usein käyttänyt esimerkkinä sellaista tapausta, jossa neuvolasta ilmoitettiin poliisille, että äiti oli siellä kertonut läimäyttäneensä kahta alle kouluikäistä lasta tilanteessa, jossa lapset oli ollut äidin kanssa ulkona pyörillä ja lähtivät äidin käskyistä huolimatta pyöräilemään moottoritien ramppia kohti. Ja äiti oli sitten heidät juossut kiinni ja siinä yhteydessä läimäyttänyt takapuolelle. Ja sitten vielä kertonut tästä neuvolassa, kertonut tästä omasta reaktiostaan ja ollut sitä pahoillaan ja neuvottomuudestaan tämmöisessä tilanteessa. Siinä ymmärrettävästi nämä teon olosuhteet huomioon ottaen, niin kyllä katsottiin, että siinä on lievä tekomuoto kyseessä. Edelleen on paljon kulttuureita, joissa tämmöinen kuritustyyppinen väkivalta on hyväksyttävää tai jopa suotavaa. Ja jos tämmöisestä kulttuurista taustasta kotoisin oleva perhe tulee Suomeen esimerkiksi turvapaikan hakemistarkoituksessa ja sitten tulee ilmi siinä hyvin alkuvaiheessa, että tämä kuritusväkivalta on jatkunut täällä Suomessa ollessa niin, tai alkanutkin, niin totta kai ne teon olosuhteet voi siinä kohtaa olla sellaiset, että ei ole mielekästä sitä arvioida pahoinpitelyksi, vaan tässä tapauksessa nyt varmastikin olisi tarkoituksenmukaista, että perheelle kerrottaisiin Suomen lainsäädännöstä koskien tätä aihealuetta ja se interventio olisi joku muu kuin poliisikuulustelu. Et sitten tietysti, jos nämä seikat on tehty selväksi ja kerrottu perheelle, että mikä Suomessa on hyväksyttävää, mikä ei, ja sitten toiminta jatkuu, niin tilanne muuttuu toisenlaiseksi sitten. Mutta tämmöinen vapaudu vankilasta -kortti nyt voisi tässä kohtaa olla ihan kohtuullinen. Tekojen toistuvuus on myös yksi arvioitava seikka. Sinänsä ihan niin kuin hyvin lieväkin väkivallan teko, esimerkiksi luunappi tai tukistaminen, niin kuin toistuessaan, jos se on tämmöinen kasvattamisen tapa, siitä on ehkä saatettu huomauttaa vanhemmalle lastensuojelusta tai perheneuvolasta tai missä hyvänsä, ja silti se toiminta jatkuu, ei löydetä muita keinoja siihen lapsen kasvattamiseen, niin silloin nämä lievätkin osateot voi tulla arvioitaviksi sitten törkeämpinä, eli perusmuotoisena pahoinpitelynä, jolloin sitten se ilmoitus olisi poliisille hyvä tehdä. Selvästikään sitten muut interventiot siinä ei ole ollut riittäviä. Teon seurauksia arvioidaan myös sitä ruumiillisen koskemattomuuden vähäisyyttä ja niitä vammoja, mitä se teko mahdollisesti aiheutunut. Täytyy tietysti pitää mielessä, että hyvin vakavakin väkivalta ei välttämättä jätä fyysisiä vammoja tai ainakaan niin kuin silmin nähtäviä vammoja. Jos puhutaan vaikka esimerkiksi tyynyllä tukahduttamisen yrityksestä, siinä on hengenlähtö hyvin lähellä, mutta välttämättä se ei jätä kuin ehkä jotain verenpurkaumia jonnekin limakalvoille. Se teko, jos se keskeytyy ennen kuin menee peruuttamattomaksi se toiminta. Mutta pääsääntöisesti, jos nyt kyse on luunappi, tukistus, lyömis, akselin teoista, niin jotta se edes olisi tai tulisi arvioitavaksi väkivaltana, niin lähtökohta on, että jonkinlaista kipua täytyy aiheuttaa. Sitten jos ne vammat on punotuksen tasoa, ei sen kummempaa, niin sitten näissä tapauksissa se
teko voisi olla sitten lievä. Ja tahallisuus tietenkin, pahoinpitely on rangaistava vain tahallisena tekona. Eli tätäkin esimerkkiä on monessa yhteydessä käyttänyt, mutta jos tullaan kaupasta ja päiväkodista ja koulusta ja eteisessä on ruuhkaa ja joku siinä kompastuu tai äiti kaatuu vaikka sen taaperon päälle ja vaikka siinä kävisi huonostikin, vaikka murtus luu tai tulisi ruhjeita tai muuta, siinä ei tietenkään ole sellaista satuttamisen tarkoitusta eikä tahallisuutta, jolloin se sellainen teko ei ole ilmoitusvelvollisuuden piirissä, se ei ole rikoksena arvioitava ollenkaan. No sitten näistä muista rikoksista, joita sieltä rikoslain 21 luvusta löytyy, heitteillepano on ehkä pahoinpitelyn jälkeen se toiseksi yleisimmistä ilmoituksia poliisille tehdään. Heitteillepanon tunnusmerkistö täyttyy silloin, jos saattaa toisen avuttomaan tilaan tai jättää avuttomaan tilaan ja vielä niin, että on tästä henkilöstä velvollinen huolehtimaan ja se toiminta aiheuttaa vaaraa sen henkilön hengelle tai terveydelle. Tässä on tämä 2 vuoden enimmäisrangaistus, mikä aiheuttaa sen tulemisen sinne ilmoitusvelvollisuuden piiriin. Tyyppitapaus heitteillepanosta on ne, mitä valitettava usein lehdistäkin saa lukea, että taapero on jätetty yksin kotiin ja vanhempi lähtenyt sitten illanviettoa muualle ja sitten jossain vaiheessa sitten lapsi harhailee rappukäytävään tai pahimmassa tapauksessa ulos ja totta kai sellainen olosuhde aiheuttaa hengen terveyden vaaraa. Eli heitteillepano rikoksesta ilmoitusvelvollisuus muodostuu myös. Muut tapaukset on ehkä hieman tai onkin harvinaisempi tietysti, mutta näitä ei pidä unohtaa, koska näistä se ilmoitusvelvollisuus muodostuu myös. Ilmoitusvelvollisuushan tietysti tarkoittaa sitä, että paitsi että on oikeus ilmoittaa, niin on velvollisuus ilmoittaa ja ilmoittamatta jättäminenkin voi aiheuttaa seurauksia. Eli täytyy olla tietoinen niistä ilmoitusvelvollisuuden rajoista. Vaaran aiheuttaminen on rikos, jossa tahallaan tai törkeällä huolimattomuudella aiheutetaan vakavaa hengen tai terveyden vaaraa toiselle. Esimerkiksi vaaran aiheuttamisen tunnusmerkistä voi täyttyä, jos ollaan kesämökillä tai pihapiirissä kesällä ja vanhemmat päihtyneenä vaikka ammuskelee ilmakiväärillä tai muulla siinä pihalla ja lapset on siellä pyörii jaloissa. Siinä aiheutetaan vakavaa hengen tai terveyden vaaraa. Henkirikokset tietysti, siinä ei varmaan enää mietitäkään, tehdäänkö ilmoitusta poliisille, mutta henkirikosten yritykset myös. Esimerkiksi tämä tukahduttaminen, minkä mainitsin, kaikki lasten ravistelut, tietysti pienten lasten ravistelut, veitsellä kohti heittäminen, mikä nyt ei johda vakavaan lopputulokseen, mutta potentiaalisesti on vakava ja on ollut vahingoittamisen tarkoitus. Törkeä pahoinpitely ja sen yritys, kuolemantuottamus ja sen törkeä tekomuoto. Ja myös törkeä vammantuottamus, jos törkeällä huolimattomuudella aiheuttaa lapselle vakavan vamman. Tästä on esimerkkinä ollut joskus tapauksia, joissa maaseudulla, esimerkiksi maatiloilla, missä on paljon työkoneita, niin lapsi on jätetty ilman valvontaa ja hän on satuttanut itsensä sitten vakavasti, niin siinä voi täyttyä tämä törkeä vammantuottamus, josta sitten myös ilmoitus poliisille täytyy tehdä. Ja muistutuksena vielä näistä seksuaalirikoksista, joista myös ilmoitusvelvollisuus muodostuu. Lapseen kohdistuva seksuaalirikos voi täyttyä ihan yksittäisellä seksuaalisella kommentilla tai viestillä tai kuvalla, eli sekin on hyvä muistaa, jos tämmöisiä tekomuotoja tulee vastaan. Nämä on ongelmallisia osin senkin vuoksi, että nämä lapset tai nuoret ei itse välttämättä miellä joutuneensa rikoksen uhriksi, jos heille lähetetään dickpikkejä tai
tai tulee jossakin pelichatissa seksuaalisia kommentteja joltakin tuntemattomalta, mutta jos teidän tietoon sellainen tilanne tulee, niin ilmoitusvelvollisuus muodostuu siitäkin. Sitten se rikosilmoituksen tekeminen. Välillä puhutaan tutkintapyynnöistä ja rikosilmoituksista ristiin, mutta käytännössä se tutkintapyyntö aiheuttaa rikosilmoituksen kirjaamisen. Eli on yksinkertainen ihminen, niin puhun enemmän sit siitä rikosilmoituksesta pelkästään. Siinä kannattaa käyttää hetki sen arvioimiseen, että onko tämä kiireellinen tämä asia. Jos se on kiireetön, se epäilty rikos on tapahtunut kuukausia tai jopa vuosia sitten, niin sitten voidaan hyvin odottaa, että posti tuo sen teidän tutkintapyynnön perille. Faksi alkaa olla jo menneen talven lumia, mutta turvasähköposti esimerkiksi monella taholla on käytössä, niin myös poliisilla. Mutta sitten jos se on kiireellinen, niin toivotaan, että se aina tulisi puhelimessa se ilmoitus, pääsääntöisesti sen hätänumeron kautta. Ja nyt sitten se kiireellisyys, toivoisin, että sitä arvioitaisiin myös sen teon tutkinnan näkökulmasta, eikä pelkästään sen näkökulmasta, että onko vaikka lapsella vammoja tai muuta. Se, meidän näkökulmasta se kiireellisyys muodostuu esimerkiksi siitä, että se teko on tuore ja lapsen kertomukseen saatetaan vaikuttaa joko tahallisesti tai tahattomasti lapsen läheisten taholta ennen kuin poliisi pääsee lasta kuulemaan tai poliisin pyytämä ammattilainen. Rikospaikka voi olla vielä jossakin sillä tavalla, että siltä voisi saada näyttöä, rikosteknistä näyttöä. Mä oon käyttänyt esimerkkinä sellaista lapsen pahoinpitelytapausta, jota itse olin tutkimassa vuosia sitten. Siinä äiti toi pienen lapsen sairaalaan päivystykseen ja lapsella oli tämmöinen hansikas tyyppinen palovamma, mikä oppikirja mukaan aika usein on tahallisesti aiheutettu. Tämä päivystyskäynti oli muistaakseni torstaina iltapäivällä ja viikonlopun jälkeen maanantaina sairaalasta tuli sit poliisille faksi, muutaman rivin faksi, että tämmöinen lievää rakkulointia lapsen kädessä, no maalikon silmin oli sellaisia puolikkaan tennispallon kokoisia ne palorakkulat, mutta se oli lääkäriarvio, se lievä rakkulointi. Ja sitten vielä Murphy Lyle mukaan sitten kävi niin, että se faksipaperi jäi kollegan paperin alle ja hän toi sen sitten tiistaina meille. Eli me oltiin jo niin kuin hyvin takamatkalla siinä rikostutkinnassa. Ja sitten kun sitä tilannetta ruvettiin arvioimaan, niin sitten kävi niin, että ne epäilyt kohdistui tähän lapsen äitiin, joka oli saanut lapsen kanssa viettää sen koko viikonlopun siellä sairaalassa. Ja sitten kun me päästiin sitä asiaa tutkimaan, niin rikospaikka, potentiaalinen rikospaikka oli tietysti sitten jo siivottu, tai ainakin siihen oli ollut hyvä mahdollisuus. Eli vaikka se lapsen vamma ei sinänsä ollut kiireinen, lapsi oli sairaalassa, oli hyvässä hoidossa, niin poliisin näkökulmasta se kiireellisyys kyllä olisi ollut jo silloin torstaina käsillä, kun lapsi sinne päivystykseen hakeutui, tai äiti hakeutui lapsen kanssa. Teitä on siellä linjoilla ympäri Suomen. Mä toivon, että teillä on mahdollisuus oman paikkakunnan poliisin kanssa konsultoida. Mä näytän kohta Helsingin konsultaationumerot poliisissa. Tämä on ollut ihan hirveän hyvä tapa sekä niin kuin meille kontrolloida sitä, että minkälaisia ilmoituksia tulee, mutta myös sit keskustella niistä alkutoimista. Me saadaan tuoreeltaan tietoa siitä, voidaan ehkä ottaa kantaa siihen, että miten tässä on hyvä edetä. Me ei voida poliisissa päättää siitä, että teettekö te ilmoituksen poliisille vai ette. Se on teidän harkinnassa, mutta voidaan miettiä yhdessä niitä tunnusmerkistöjä, eli sitä ilmoitusvelvollisuuden rajapintaa kyllä. Erittäin mielellään vastataan näihin puheluihin. Ja tässä
kirjoitin, että on mahdollisuus konsultoida kertomatta lapsen nimeä, eli anonyymi konsultointi on mahdollista. Mielellään, jos oman nimen kerrotte, niin se on kohteliasta, mutta ei tarvitse välttämättä sitäkään. Ja tämä syy, miksi tätä tutkintakynnystä tai tätä ilmoituksen tekokynnystä korostan, että se olisi sen lain mukainen ja lainsäätäjän tarkoituksen mukainen, on se, että silloin kun tämmöinen rikosepäily tulee poliisin tietoon, oli se mikä hyvänsä, jos on vaan on syytä epäillä rikosta, niin meidän on kirjattava ilmoitus, vaikka se ilmoitus ei sinänsä olisi tämän ilmoitusvelvollisuuden hengen tai kirjaimen mukainen. Eli siis jos ilmoitetaan lievistäkin rikoksista, joista ei sitä ilmoitusvelvollisuutta välttämättä olisi ollut, niin se aiheuttaa meillä aina aika paljonkin toimenpiteitä. Ja niin kuin tästä Taina Laajasalon puheenvuorossa tuli ilmi, niin ilmoitusmäärät on lisääntynyt. Se on sinänsä varsin positiivinen kehitys, koska aiempaa useampi lapsen kohdistunut rikos tulee poliisin tietoon, mutta se aiheuttaa myös sen, että sitä ilmoitusmassaa on paljon ja ymmärrettävästi meidän henkilöstön määrä tai kyky sitä käsitellä niin ei lisänny ihan samassa tahdissa. Eli kun me prosessoidaan niitä, joudutaan arvioimaan, että mihin me tartutaan ensin, mikä on kiireellinen, mihin ehkä kohdistetaan pakkokeinoja ja saman tien, niin mitä paremmin se ilmoitusvelvollisuus on tiedossa, mitä oikeammista asioista meille ilmoitetaan, niin sitä helpompaa meidän on tehdä sitä arviointityötä ja toisaalta puuttua niihin vakaviin tapauksiin tehokkaasti ja oikea-aikaisesti. Tässä on Helsingin yhteystiedot. Mielellään vastaillaan kysymyksiä, jotka tulee Helsingin alueelta. Välillä on kyllä sitten jeesailtu muitakin, mutta jos teillä ei ole se oman alueen poliisiyhteystietoja, niin pyytäkää ne. Kaikilla on jonkinlainen vastuutaho jokaisella poliisilaitoksella, joka näitä asioita hoitaa. Ja se on ihan kaikkien etu, että se yhteys on olemassa ja sitä konsultaatiomahdollisuutta käytetään. Hyvä. Meille jäi nyt hyvin aikaa kysymyksille ja kommenteille. Jos siellä on, niin Essi varmaan jatkaa tästä.